Työpaikan löytämisessä sinua tukee Tampereen maahanmuuttajien kansainvälisen osaamiskeskuksen yritysyhteistyö. Yritysyhteistyössä saat apua ja tukea, joka helpottaa sinua työllistymään tamperelaisiin yrityksiin. Yritysyhteistyö toteutetaan yhteistyössä työnantajien ja oppilaitosten kanssa. Palvelun tavoitteena on auttaa sinua työllistymään yrityksiin suoran tai työpaikalla tapahtuvan koulutuksen avulla. Osaamiskeskus voi tukea sinua myös oman yrityksen perustamisessa. Yritysyhteistyön avulla voit päästä työllistymään heti, mikäli sinulla on tarvittavat valmiudet. Tärkeää on, että sinulla on jo hyvä kielitaito sekä halu työllistyä kokoaikaisesti. Omalla motivaatiolla ja asenteella on suuri merkitys työpaikan löytymisen sekä työn mielekkyyden ja työssä jaksamisen. Yritysyhteistyössä työllistymissä tuetaan esimerkiksi palkkatuen avulla tai oppisopimuskoulutuksella. Oppisopimuskoulutuksella tarkoitetaan sitä, että samalla kun työskentelet yrityksessä, opiskelet itsellesi ammatillisen tutkinnon osana työtäsi. Mahdollinen työllistyminen yritysyhteistyössä alkaa osaamiskeskuksesta. Oma valmentajasi kanssa keskustellen laaditte suunnitelman työllistymisellesi. Kun olette tehneet suunnitelman omavalmentajan kanssa, alatte etsiä yhdessä omavalmentajasi ja yrityskoordinaattorin kanssa sinulle sopiva työpaikka. Sopivan työpaikan löytyessä sovitte yhdessä valmentajasi sekä yrityksen edustajan kanssa sinulle sopivat työllistymisen mittarit ja tavoitteet. Työpaikan löytyminen tuo paljon sisältöä elämään. Työelämä tarjoaa mahdollisuuden oppia uusia taitoja ja se avaa uusia ovia tulevaisuutta ajatellen. Onnea ja iloa työpaikan löytämiseen!